toisen elämään tahtoo. Millaiseen muutokseen johtaa Jumalan väsyneen? Hyljätyksi tulleen, uskonsa elämään. Jokaiseen syntiin väsyneen uudeksi synnyttää. Paikkaansa etsivä johtaa, valinnan vapauden antaa. Millaiseen muutokseen johtaa Jumalan väsyneen? Hyljätyksi tulleen, uskonsa elämään menettäneen. Vaatimusten ja syyllisyyden keskeltä avaraan johtaa sinulle kuuluvaan osaan. Jumalan armo kasvattaa väsyneelle voimaa, rakkautta pettyneelle, kullekin tarpeensa mukaan eri tavoin kasvua jakaa. Väsyneelle voimaa, rakkautta pettyneelle, kullekin tarpeensa mukaan eri tavoin kasvua jakaa.